Helsingissä asui Vivek, 3-vuotias poika. Aamuisin Vivek valmistautui päiväkotiin innokkaasti, mutta tänään olisi jotain erikoista. Mitä aamiaiseksi? Vivek sai eteensä aloo parathaa, mutta siinä oli jotain taianomaista. Tänään on erityinen aamiainen. Vivek näki jotain outoa. Hiekkalaatikko hohti. Katso. Hiekka kimaltelee. Ystävällinen Keiju ilmestyi, kun Vivek tuli lähelle. Moi, olen Tilly. Haluatko seikkailuun? Kyllä, kiitos. Vivek ja Tilly menivät taianomaiseen metsään, jossa puut kuiskivat. Mitä teemme, Tilly? Opitaan kuuntelemaan puita ja auttamaan eläimiä. Vivek kuunteli lehtiä.